Mitä sä etit tuolta? Mitä mahdollisuuksia? Näytä. Ota, laita se alkuun. Voi helkuttiko se on ruma. Joonatan. Mitä sä vastaisit, jos joku kysyisi sulta, että seukataanko me? Shit! Ei kun, tuli vaan mieleen. Mitä se edes muille kuuluu, kun miettii? Sillä lailla, Pentti. Näytä se vielä kerran. No penaperhana. Olet näköjään päässyt ylös sängystä vai? Mitä? Ketkä sieltä tulee? Mä lainaan tolle Sofialle yhden DVDn. Tulkaa sisälle sieltä. Joo, peremmälle vaan. Saisko olla? Pikku hempsyt. Miksei? Oltais me kyllä voitu ottaa se leffakin vaan. Tulkaa nyt sieltä supattelemasta. Olkaa niin ystävällinen ja istukaa alas. Saisko olla? Snadit. Pikkuleipiä, limpparia. Terävät. Ja kiitos. Me ollaan nyt juotu tässä kahvia vaikka kuinka paljon. Vai mitä, Joonatan? No tee vois olla ihan hyvä. Huomenta. Huomenta. Joonatan, istu alas. No niin, Kahvipannu räjähti. Antiikkia sille. Siis mitä? Mutta kahvipannu räjähti. En puhu. Meidän vaan, että on sitä joskus nuorempana itsekin tullut katseltua niitä. Ymmärrät, mistä mä nyt yritän puhua. En mä kyllä oikein. Okei. Mä yritin vaan sanoa, että siis siinä ei ole mitään pahaa siis. Kunhan nyt et rupee niinku hommiin sillä lailla niinku tosta vaan. Tää oikein pysy kärryillä. Siis mitä se tarkoittaa? No mä sanon tämän asian nyt vaikka suoraan. Mun mielestä sun ja Sofian ei kannattaisi ruveta niin kuin Räjähti. sillain niin kuin, ainakaan nyt vielä vähän aikaa. Ei me ollut kyllä tarkoituskaan. Me ollaan ihan pelkkiä kavereita.